kaikuarvoja! Arpa homot! Mennään siihen kurliin! Mitä mun vittuilu? Tästä lähtee! Oh jaa, nyt tää ampulee! Miten kävi tolleen? Majora-songi! Oi! Majora-songi? Kiinnosti. Song of Majora! Raiskataan tää pahaa. Ajaa. Tää niinku... Itse mä muuten tein just yhden päätöksen. No. Mä en vittu vedä 100% näitä temppereitä. Mä en edes vedä tämmöinen 100%. No en todellakaan. Sitä minäkin. Ainakaan näitä temppereitä. Sä joku kiskot vaan tää vittu läpi. Ne naamarit mä kerään jossain vaiheessa. Mitä? Naamarit pitää kerää. Ajaa. No et kyllä kerää. Nyt ollaan niinku lumipää temppelissä. Joo, ei kiinnosta sun paskat neuvot. Ajaa. Vittu hyiii. Oi homo. Oi homo. Mimme tasa kipee. Tää on koroni. No vittu, tää on koroni nimenomaan. Miten tää osaa kipee? Jööti paska. Tää rööki paska. Jööti paska. Kävin jöötil paska. Oi. Kävin äsken. Hyi helvetti! No, eiks sit vittu voi mennä tässä supermoodissa? Mitä ampuu jouskarilla vitu? En vittua. Vaan meenä. Sinne vaan! Joo, joo, joo! Lopu, jes. Sinne yeah. Meni. Jee. Yeah. Jee. Yeah. Mitä tiedät tulla? Jee. Yeah. Joo, mä en saaks oikeesti ottaa noin homokeiva. Homokeiva. Sinne meni. Sinne meni. Ai niin, ei oo tulinut. Jaa! Huija sit. Tää on ihan saatana lesbopaikka. Älä juksaa mua, hei. Kato nyt. Miks sä juksaat mua? Tää on niin vitun lesbopaikka kuin voi olla. Miks sä juksaat tää oikeesti homo? Oi vittu. Pampana. Homoseks. Tää on ihan vitun homoseks paikka. Tää ovi on hemmin. 5/5. Mitä? 5/5. No. Siis niinku... Totta 5. Tää on ihan homoseksi tää, et... Valikoittaa. Oh. Mitä vittu, missä on kaks päällekkäin? Koska ne on homoja. Jyrätä tuonne helvettiin. No, en vielä. No ei nyt pysty. Tu lyö siellä alempaa. Mä saan edes palkeen. Lyö alempaa palikkaa nyt! No voittu ei tapahtunut mitään, voi paskaa. Mä sanoin! Vittu! Mä sanoin, että sua täällä kaivata! Seppo! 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 Sun sydän! Voi vitu huomaa. Voi vitu huomaa. Mitä? Mä olin tossa pieni BRB. Kävin rauhoittumassa. Hyvä. Relaksoituminen on ihan hyvä! Aha! Tosta sain karkun. Musta tuli joku urkun. Aha! Vegas Pro lakkasi toimimasta. Ihan vitun paska. Voi helvetti! Tuli sellainen paska ohjelma. No niin on. Siksi sitä käytetään. Pakko löytää kybä. Mistä oot löytänyt kybän? Jostain peniksestä. No kun mä en ikinä osaa asentaa niin. No siis se ei ihan muuta kuin asentaa. Oi Jeesus! Mitä vitun pääkalloja! Jaa! Olen vähän. Jaa! No niin! Olen Duke. Mitä vitu Lost Soul ei täällä? Aha. Naava, joka on lapis. Näkisipä jengi ilmeet. Niin. Toki. Toi äskeinen hiljainen kohta oli meille järkevää teille vitu juuri. Niin. Tässä on muuten Pegas vituttaa toi meidän kaatumisille. Mitä tää tapahtuu? Ihan kohti eikäriksi. Mitä? Jokka satana keetä. Missä mä oon? Mikä vittu tää nyt on? Sä oot meillä. Mä oon tän yhden homohuoneen alakerros. Tänne mä en halua. Joo. Sitten menet ylös. Sitten on hommasta rappuset. Sille pääset ylös. Noniin. Siinä on ne rappuset. Nyt mene yläkertaan. Aa, nyt mä tiedän mitä mennä. Noniin. Eikö olekin minun neuvottavia? Ihan pitkä. Niin. Tää on 5/5. Maistuu salami. Ihan pitusta. Niin, ihan pitusta. Okei, okay. Tästä vittu!
Ota se vittu naamari vittu. Sä et lähde tästä mihinkään. Mitä sä oikein teet? Meen tänne! Miks? Tää on Lesbo! Eli ovi. Ja Lesbothan ovat yleensä... Niitä verrataan... Avoin ovi. Avoin ovi. Joo. Ove avoimeksi. Koskaan ei tiedä, että... Joo! Kaksi ovea kohtaa, joo. Moi! Miten menee? Ihan pisimmin näköjään. Moi. Terve vaan. Sinne meni. Ovi kiinni nyt. Mitä on? Pökkii Jismo. Terve vaan, sinne meni. Ovi kiinni nyt. Yksi niistä oli vähän remiksi. Ovi kiinni nyt. Jaa vaan! Niin oli, en mä täynnä. Kompassi. Passi. Kassi. Passi komp. Sitsä mitä nyt tapahtuu? Mä oon pelaa radiantuminen. Syrjäyt, et vittu nyt. Vittu pommi perseen sä. No niin mä aattelin. Poikittain. No joo nyt poikittain, hei poika. Älä nyt vittuile mulle. Oho. Tuolla on Max Payne, hyppy taaksepäin. Joo. Menes tie, olisiko tuolla ollut vielä jotain tuolla huoneessa? Ei oo. Ei se. Onks tää nyt tää juttu homoseksi? Voi paska. Mun pitää ottaa juuskaviin. Ite ota. Ota niistä! Tää on vitun gay. Hei, tuolla on tässä salajuttu. Terro satanan sange. No voi vittu. Mitä helvettiä? Joo, et voi ampua tätä liian nopeasti. Koska hidas peli, moi. Oi. Joo, mä tarvin nuolia lisää. Tarvit lisää nuolia, mä sanon ekaan. Et sä asin. Kuska tai neljä. Noni, sen yhden nuolen takia mä en saa tot viimeistä ammattua. Sille ei oo raha. Pistot! Mä haluan hypätä seinää päin! Mitä vittuu? Mitäs? Nois ikinä arvannu. Niin, vällit seinällä. Täällä on vaan kuvitun keijukainen. Miks mä tulin tänne? Hyi helvetti. Haluun raiskata noin pikku keiju. Älä vittu! On mun johon p***mo. Haluun raiskata pikku keiju! Joo, en haluu. Anteeksi vaan. Älä nyt oo tommoin, hei. Jäbä. Älä oo tommonen raiskari. Niin älä oo tommonen. Tee reippailija. Älä nyt raiskaa tolleen, tee reippailija. Raiskaa tälle! Niin, tee ranpe, minus M. Ja reippailija. Aha! Moi! Tun loogisin paikka pistää, kun vitun saatana arkku. Saatana arkku. Joo, mäkin ajattelin. Sitten niin. Ähähä, et aistunu! Pesano! Onneksi ei nää koskaan tätä videoa. Mistä sä tietää? Kyllä mä tiedän. Tää on niin sairaasta paskaa, että kukaan täysjärkeä ei katsottu. Oikeesti. Me tehdään pelkästään semmosia videoita. No ei vitu. No, oi homo, ai niin väärä nappi. Oi homo, ai niin väärä nappi. Mikä vittu? Miten tää meni? Varmaankin pitää mennä siihen ihmiseen. Aijaa! Hittakas koron! Aika vaikee! No itseasiassa tää on. Kun osut siihen, niin tuo palkki laskee tuossa, sit tää on siitä. Sit tää on valmis. Mut mennä helvettiin. Nyt tos pystyy kiipeä, et meitä laittaa vituiksi sen kanssa. Vittu! Älä nyt vittu lyö siihen. Miks? Miks vittu sä lyö siihen? Mä tiiän. Miks teet tolleen? Saat pullo. Okei, eli... Joo, se vaan resettäis mä. Niin mä sanon. Tehdäks tätä ees paskoa? Niin sitä pitää jyräyttää, että mä et jyräyttää sen keltaisen vittu, niin voit kipeä tosta. Minkä keltaisen? No ton toisen palkin. Ai ton? Niin. Voi vittu, mihinkä sen ohi. Vittu ajastin täs on. Mä sun ajastin. Mikä vitun ajastin? Joo vittu! Sun on kiipeä tohon. Kiire! Menekin.
Haha, yes, yes! Täyttäläinen perse. Vittu hyvin meni. Vittu, kuka on paras? Mä! Mä en oo ainakaan Pokemon. Tallennetaan. Lesbo. Lesbo kiisseliä. Mä haluun tietää oikeesti mitä on. Mä haluun kokeilla. Mitä? Kispo leisseliä. Kannattaa Kispo kiisseliä. Jee! Yeah. Ihan satallinen lifti homo. Joo, mun. Joskus huolestuttaa. Mitähän täällä on? Hei! Tää on tällainen neekeri huone. Vittu mitä oikeestaan? Ois päälle. Mitä? Mitä mä saan? Tapas selle. Joo. Otas nyt. Onks tää se huone mitä mä kuvittelen? Joo, tää tallentaa jotain. Tasuturaa. Tää käytä syppää alas. Syppää alas. Sinne vaan! Ota arkku. No en. Ota arkku. Ota orkku. Kysyn! Täällä on jossain arkku. Ei oo! Älä juksaa mua! Mitä voi voi fostaa? En jaksais ottaa tätä. Mitä vittu? Mihin mun nyt pitää mennä? Ku se pöksyy. Kerro mulle, mihin vittu mun nyt pitää? Aivan! Onks mä ihan vitun typerä paska? Joo. Mä vaan haluaisin tietää, mitä vittu muuten äsken tein tuo paikassa? Et mitä? Siis mä en hyötynyt mitään siitä, että mä olin siellä. Nyt suotat ton paska. Mutta siis niinku... No voi vitu Jeesus. Voi vitun huora. Eikö se saatana sulla? No nii! No nii! Punaseen oveen. Punainen hanko. Sinne vaan. Käyden väri. Että, terveen se vaan. Tää toi tähän vitun alkuun! Ainakin pääset siihen. Kuole! Joo! Kisseli mies! No niin. Ja sun kai nää analipoika. Onks sulla analipoika? Mä en edes kuulu. Viime jaksos. Ai jaa! Tai edeltävässä otas, tai jotain. Olinko mä tuolla? Mitä siellä on? Oliks kisseliä. Miks tää mitä? Spermakisseli mennyt sinne. Eikö täällä? Mä oon hakenut arkkuu! Ei sinä oo päässy vielä. No nyt voi mennä, me kipee siitä. Sä teet grenadesa. Joo, okei. Okay. Raketium. Miten mälli tässä lattialla? Siellä on mälli, joko mällä. Hyi. No, eikö mitä? Kun kehtaat. Älä oo tommoit, et mälli lattialla. Joo. Tästä voi tulla ihan vitun typerä jakso. Ai jaa. Oi! Kuulikas vähän juttu. Ket mennään tänne? Uusi huone. Tää on vanha maailma tää. Et oo! Älä juksuta mua! No kukka ei pääse vielä. On ehkä retardeen ihminen ikinä. Voi vittu! Vittu vaan Jeesus. Eli retardeen ihminen. Niin. Bums! Mitä vittu mä just sanoin. Siis kai sä nyt ymmärrät, että mitä vittu mun täällä tehdään. Sano mä snappikin ohjeessa äsken. Onks tekään mitään? Kävikö? Miks me pelataan? Mitä? Vittu. Sanoit, et sä halus pelaa. Tää oli vittu paskaa. No mä teen sit nää loput jaksot yksin. Ja mä ohjeen. Mut mitä helvettiä no. Pitää tehdä? No mä tiedän mitä mä teen. Ei mut siis mitä vittu? Kun mä haluun tehdä kans. Mun pitää mennä sinne yhteen huoneeseen, missä mä olin äsken. Aha, yö tuli. On se muuten niinku periaatteessa 6 päivää aikaa, kun laittaa ton vitun double vitun miinus time. Double miinus time. Mikä toi sininen ovi? Ootsä se ollut? Tää vie siihen alkuun. Joo! Saa sitä tulilla ole? En mä tiedä. Miks sä et kerro mulle? Mä oon muista. Älä juksaa mua. Miks sä juksaa? Joo. Mä oon muista. Tässä... Ei helvetti on ollut tän kiusissa, niin kuin tässä ei oo mitään. Ei kun niin, tuolla ei ollut mitään itemeenä. Eiks sä et saanut avaimen sai?
Ei. Sieltä sai kompassin vissiin. Vittu. Mitä helvettiä? No, mennä tää. Ei sitä koron osaa lyödä niinku tosi lasin paskas. Ei kun se on jäätä. Tää jäätyy itse sit aina paska. Liian kylmä. Sitten elää vittu. Lumivuorella! Joo, voi jumalauta mitä jätkii. Niin. Nyt tää menee varmaan aika helposti sulle tää kohta, kun tietää mitä tapahtuu. Tää on ihan vitu vaikee, ei tää me... Eihän tää nyt mee. Oli muuten ihan saatana vaikee. Ihan vitu. Mä en nyt viimeksi ihan vitu kaukaa. Oot aika paskaa. Mitäs haistattelet? Oli sittenpä nähnyt mun perseen äsken, eiku hymyn. Perse vaan. Noniin. Nyt se tolppa jyrähti ihan saatana. Siis kuin vitun typerä voi oikeesti ihminen olla? Voi aika vitun tyhmä. Kyllä harmea sitten on todettu tuota. Että ihminen voi olla ihan saatana. Miks? No kun oikeesti siellä kun katsoin sitä toimintaa, kun siellä on semmosia ihan vitun saatana retardeja ihmisiä. Ja lähti siitä liikenteeseen, että sinne pääsee vaan täysikäisenä. Niin se... Nyt aina vähän rupes naurata, että miten pitus se on mahdollista, niin jengi on siellä oikeesti 18 vähentää. Se on semmosii... Mussilla se on mei. Ei mut siis vittu, et ei niinku tajuu, jos sanoo vaikka, et me vittu laittaa tuo ovi kiinni. Niin se vittu menee paskalle. Esimerkiksi. Mitä? Siis ei tajuu mitään vittu suomeen. Suomen kieltä ei ymmärrä. Menee paskalle, siis onks tolleen oikeesti? Siis se oli esimerkki siitä, että miten väärin voi tehdä asioita. Menee paskalle. Oi helvetti. Oi. Tekri! Onks nyt? Ei oo vieläkään. Yeah. Mitä saatanaa toi tekee? Sitten tätä korttia. Pyöri 720 ihan saatanallisesti vauhdista, että lähti menee. Onks vaan nuoleen perseeseen? Mitä vittua jätkää? Ammu nuolin siihen! Haista vittu! Sinne meni! Gangbang. Onks gangbang? Maistuisko? Penetroidaan sen mieleen. Olettaen, että se on nainen. Mä oon ihan varma, että se on mies. Sehän vois penetroida kuitenkin, joo. Joo! Mitäs nyt? Se rupes vuoraan. Kiertää pesan toisaan. Tää on oikein. Mies vuora. Sinne vaan! Mistä tiedät, että se on oikein jäbä? Se näkyy. Mitä se näkyy? Tolleen. Aha. Jotko meni? Tää on aika vaikee. Mitä helvettä ei oo näistä? Siellä se on se jäpä. OI! Ja vittu on helppo paikka. Vittu se huutaa! Borderlands viholliset. Sä oot hirvee kakkapylly. Joo, kyllä. Mieti nyt. Joo. Mitä jos? Älä mieti. Ai mitä? Älä mieti. Ai pylly pylly. Pillu pylly. Pelättäis tupla penetraatio. Niinku yhdellä. Välineellä. Joo. Loppu. Tämähän on. Selta. Let's go. Erikkäs. Joo. Tämähän on terveystieto. Let's play. Okei, nyt mennään tänne. Ohi. Okei, no joo. Pääsen täältä. Se on vaan dummies. Nenä. Ei vittu tänne. Tänne. Mitä toi on tuon maan alla, kun kasvu kaavasi? Hei Ville, koska tulee Majora Mask lisää? Koska tulee lisää videoo? Miks ei oo tullu videoo vähän aikaa? Ranpe! Ranpe! On aika kauan aikaa odottanut kärsivällisesti. Mis pitos saat nuo punaiset nuolet? Äsken sain. No just äsken sain saat. Oh, mulla on mikki ihan päin helvetti. Ranpe, illo teet lisää platinumia? No läpi. Vittu kaksi kertaa. Vittu ei oo. Kuka ei voi sanoa mulle enää ikinä tolleen, mä vedin kaksi kertaa sen takia sen läpi. Sen takia, että joku on sanonut sen. Niin, koska tulee platinumia? Jos joku sanoo taas, mä aloin tekee vittu kolmannen kerran sen. Oi kolme. Se on kyllä vitun siistiä, kun tehnyt jotain ammattikorkean läksyä ihan saatanasta. On aika kärsivällisesti oottanut videoi. Koska tulis? Alkaa vituttaa, kun ei tullu videoo! Koht unsuppaan! Oot ihan vammane! Nyt mitä vittua? Arvon neiti. Sitä pitää muistaakseni raiskata noin napit. Appelsinikiisselihuora. Napit kun vittu soihdut.
Vapalle. Siti putikkuja. Osra. Vielä persepallo maailmaa. Pesäpallo maailmaa. Jep. Tämä on laittaa kyllä joku nimessä, jos jalkapallo maailmaa. Mä en tiedä mihin. Sit mä olin saatana tyytyväinen, että mä otan Hitmonlee nimessä futismailla. Se on ihan saatana hyvä nimi sitä. Ai noi toi piti tehdä. Okei. Okay. Se on vittun hyvä. Tappas se paska pää. Haista! Feis! Sinne suli. Se vaan niinku vittu hävis sen. Sinne meni. Niin, nyt ollaan oikea reiti. Nyt kun jyräytät, niin sit on mennyt jotenkin alemmas vai ylemmäs toi paska. Sitä räjähtää. Niin se on kun torni vituiksi. Eikö se vaan pelit on ihan saatanasta. Tät piti muistaakseni nyt laskee alaspäin. Tai sinut piti tuhota noit palikoit tossa. Nyt mennään lyömään niitä helvettiä sieltä. Hyi helvet! Hyi assassination! Stab! Haloo! Noin. Please. Noin! Tänne on pakko. Nyt vittu! Voi vittu kun jäädytit mut. Mä oon ihan jäissä. Hei. Vitun jäistä paska. Hei. Meidän ottaa uuni päälle. No hei, mitä? Uuni päälle. Meidän ottaa uuni päälle. Miksi? Laitetaan nugget. Uuni päälle. Tulin nälkä. Uuni päälle. Nuudelet ja kakelet ja nugget. Nyt uuni päälle. Ja se vitun uuni. Joo. Ootas. Nyt on kriittinen perso. Mitä se? No tänne. Oho, et kuollu. En. Miks et kuollu? On ihan hito HC. On Link. Miks oot Link? Miks tän pelin nimi ei oo Link? Miks tää ei oo Legend of Link? Zelda? Zelda. Zelda on this. Mitä vittua sä nyt teet? Ja mä tästä ois päässyt suoraan. Miks mä tapan? Niin vittu mä kuolen kohta. Tai jos ihan. Oho. Eiks näistä oikeesta suu? No niin. Sydämeen sattuu niin kuulostaa. Niin vittu mä tarvin oikeesti ihan saatanasta uusia. Siis tää on niinku randomi paska. Kuka vittu kattoo tätä paskaa oikeesti? Hei Ville, heitä freeze Yle. Mä beatboxaan. Tää on paskaa. Ei suinkaan loskaa. Ei oo penis kiiseliin. Ei oo kylläkään meiseliin. Kuoralla, koska kuora on naisiin. Nyt mennään tänne raiskaa itteemme perseeseen. Mitä vittu toi? Mitä vittu toi? Piti anaaliin. Ihan finaaliin asti, anaaliin fisti. Eiks sä oot oikeesti vasta? Tässä on tää nappi. Tule vaan, hei paskapää tuli sieltä. Oh. Tule vaan! Revengeesse. Oh. Hyi helvetti, sinne meni. Mitä tästä käy? Aha. Arkku. Orkku. Mitä? Ah! Kuka ton on asentanut tolleet? Hei, laitapas tuohon tuli näkymätön arkku. Itte kun joku jäädyttää ton vitun laatikon. Jäädyttää ton paskan. Ja sit sen jälkeen menee painaa siitä. Jollain pitää painaa 400 kg. Niin sit sen jälkeen saa näkymättömän arkun. Miten toi asennetaan tänne? Tattu mustaa magiaa. Vittu neekeri. Mastaa mugiaa. Musta magiaa. Sä oot ihan hito rasistista. Ihan vitun rasistista magiaa. Oi perse ku oli hyödyllistä. Voi jumalauta. Siis ei oo todellista. Ei, mitä tuolla on? Siis mehän mennään vittu tohon oveen. Ai jaa, tätä ois sittenkin voinut työntää täällä. No niin, miks et työntänyt? En tienny. Oot ihan paska. Okei, okay. Niin sitten. Heti kun tekee joku vittu, niin se on aina ihan vittu paska. Hyi vittu, se lähti ihan omaan suuntaan. Olet ihan vitun uros. Ai nyt me päästään tänne. Ui saatana, nyt ei syppää vittuista. Aloita! Ah. Niin. Olis aika hyvä.
Sait 4-5. Mä yritin blokkaa, mutta vaan target. 4-5. Voi helvetti! Mitä vittua? Gay fairy? No, mennään sinne mihin kultiin mennä. Himmat minus. Sinne torneen. Mitä mennä tuhoa se torne? Siis mä mennä sinne. Joo. Mitä saatanaa? Mä taas mistä ne tapahdu mitään? Tää on tällainen paikka. Jumalauta. Tää on suunniteltu kato, kun on menty kerran tähän, ettei enää tarvi mennä. Tää vitu noutaa noista kivestä nuoleskelua tää Marsmaskin nää jotkut nuolassa. Siis tää koko paska peli on tällä. Mä en ymmärrä, miksi vittu pelaan tätä. Kivesten nuos. Mitä vittu? Okarinas, ne on semmosii, et mee sinne ja sit se on läpi. Sit täs on silleen, et ime kiveksii. Ime kiveksii. Ei mut siis. Joo. Ootas. Ja sit Windwalkeris on silleen, täs on 15 min temple, sit surffaa 30 minne. Laivalla. Se on just tällaista laivarankkausta. Sit sen jälkeen menee Twilittiin, ja sit sen jälkeen sieltä tulee vampyyrei. Ja sit se on homoa. Näin niinku. Hui, vittu. You go to the deer. Go to the deer much movie like ever down Twilight. Ootas. What a pretty good movie. Mitä? Ootas nyt. Sä äsken repesit jollekin, mä en tiedä millä. No ku... Voi vittu. Sä oot ottanut falling damagea. Voi jäi. Siis... Mitä vittuu? Mä en ymmärrä enää. Miks mä hyppäsin muuten alas? Miten tonne pääs? Ai tää on tästä. Sit sen jälkeen mennään 2D Zelda. Et ne onkin tylsii, niin sinne jaksa. Noni! Päästään eteenpäin. Nyt penetrojaa. Toi meni ihan vittuiks. Menikö? Ei mut siis sä et pysty lyömään noihin. Oisko sun pitänyt? En mä tiedä. Sun pitää vissi lyödä ne kaks vikaa kiekkoa vittuu siitä. Mut sä et pysty tällä hetkellä. Koska ne on tos. Tää on ihan vitun kierro paska. Jumalautaa. No siis... Onneksi tät voi leikellä niin vitusti kuin jaksaa. Niin. Eli ei yhtään. Moi. Haistaa. Ei mä en muuten ollut tää. Vihreä ovi. Oi vittu! Tää lähtää sähköä. Hei, mitä tossa arkus? Mihin siellä on mitään? Strafeere. Siis... Missä mä en oo ollut? Me ollaan meillä. Mä oon niinku ollu joka vitun ikisessä huoneessa nyt. Melkein. No et kyllä oo, et oo mennyt bossiin. Miks et oo mennyt bossiin? Ville, täs oli jo vähän bossiin, täs ei tapella yhtään. Miss on kaikki tapelu? Miks et mainaa Diamond? Älä nyt vittu. Mä yritän vittu. Ai mä oon tasattu sydämme, mitä vittu? Mitä? Mä oon vittu paskaan vissiin. Oota, mikä se huone oli, missä oli se yks penis? Niin mikä vitun penis? Se sellainen jäätynyt silmä. Nyt pitää mennä sinne. Ei vittu, mä en muista. Me ollaan menty niin vitun pihalle tässä. No siis... Penetroidu tohon vitun paska. Just noin. Okei, mennään taas tonne. Joo, leikataan moi. Joo, siis leikataan vaan kaikki. Mä leikkaan tästä kaiken pois, mikä niinku menee yli perseen. Elikkä ei tuu yhtään uutta jaksoa. Tää on ihan tällaista. Ja sit mä voin niinku kompiloida sellaista vittumaisemmista. Vitun persesyönti. Mä aloin raiskaamaan. Vitun persesyönti. Tarkoitti vähän niinku lyönti. En syönti.
Siin on apula. No niin. Täällä on paskaa. Siis tää on ihan hirveätä pelistä. Massi. Vittu mennä varmaan tunti. Onks masseis? Ei. Et niin. Aivan, nyt mä pääsen tonne! You got it, mä vittu löysin sen! What the movie like? Ei saa. Vittu! Mä oikeesti löysin oikeen reitin. Vittu hyvä mies. Vittu sä oot hyvä mies. Mä oon kyllä nain heiti. Tuot rahaa pöytää, kun vaimo on keittiössä. Tekee sulle leipää. Voi leipää mulle ja tuo kaljaa. Ja sipsei ja makaraa. Sit se levittää jalat, joo. Aina silleen, kun se siivoo latjaa, sit se silleen kurottuu silleen ja kattoo alaspäin. Sit voi kouri persettä, tai melonei. Sit se ei sano mitään vastaan. Sit se vaan sanoo silleen, että hyvä Ville. Arvaa! Mitä? Tarvii ylhäällä olla paska. Totta vitun peniksessä, eikö ei tarvi? Noni. Älä saatana, mä en tallentano! Sit sen jälkeen Villen ipanat tulee siihen, että Ville 321, koska tulee video. No niin, huorat! Nyt ollaan takasi! Nyt on taas levy, mitä voi raiskata. No niin, levy vittuu! Työnnä se levy pesää! Älä nyt vittu sano, että mä joudun taas käydä runkkaamassa sen saatanan napin sieltä, että tulla takas. Laita lentokoodi. Älä nyt vittu sano, että mä joudun nyt runkkaan sen napin tuolta. Eiku... Mitä mä nyt teen? Runkaa. Me yläkertaa. Ei pääse! Se oli äsken jossain super yläkerrassa. Ei huora, mitä helvettiä. No nyt mennään painaa taas se nappi. Mä en tajuu tät homoa. Miks se putoo aina eri verran? Siis mä tiedän vaan sen, että on ihan vitun kiisselikästä penistä. Mä en tajua miten mä oon päässyt joskus läpi. No siis mä oon päässyt tälleen. En mä tonne enää ikinä mene. Mä menen tänne, mä oon tossa tonneista. Punainen ovi on stondis ovi. Mulla on stondis. No niin mulla. Eikö mit? No niin. Mulla on vähän niinku samiksi. Molemmit seisoo. Ollaan Sam vai Skamki? Mikä se on? Frodo. Master Frodo. Ei vitu Sam. Se on se vitun kaveri. Se on se vitun homo kaveri. Sam. Siis sehän haluu ihan koko ajan Frodo. Mut sit Frodo oikeesti onkin homo. No ihan sillä se näyttää. Ja nyt joku... Sam onkin oikein. No kaikki Frodo fanboyt, jotka tulee se, että Frodo ei oo homo, haistakaa vittu. Se on oi Jeesus! Se on hono peli. Vittu! Vittu! Mä en voi leikata. Eikö siis tota, laittaa se huijaustuoliin päälle. Laita. En voi. Lopeta fraps. En mä jaksa. Sitten joutuu taas tekee kaikki suunnitelmaa. Loputon nopeutus. Ei kun... Siis tämä jakso, mä joudun leikkaa tätä vittu enemmän kuin mitään ikinä. Mä joudun kattoo tän koko paskan. Mä oot leikkaa enemmän kuin gynekologi. Niin. Älä nyt vittu edes. Ihan vittun hyvä virtaus. Mä oot leikkaa pesää ja meloneji. Mä oot leikkaa enemmän kuin gynekologi pesä. Niin kai se mitään leikkaa. Ei siis leikkaa mitään, vaan siis vittu plastiikkakirurgi. Se vaan tunkee käden sinne. Vittu oikeesti gynekologit tekee. Se vaan tunkee käden pesä. Okei. Saamme leikata tässä. Mitä on tässä? Ne vaan tunkee käden pe... Ne vaan tunkee käden... Sinne meni. Nyt talletaan. En vittu. Nespo. Nes tiedä pitääks tuli mennä. Ei. Noni. Nonii. No mennään silti. Nyt ollaan takasi. Takas. Voittais kattoo tää serveri kinkku. Ei! Ai vittu, mun hattu paljon! Mun kivekset räjät. Joo, meikälki. Ollaan taas samiksiin. Ootas. Missä se nappi oli? Kinkucraft serverille.
Sun pitää mennä sinne napi. 5E. Sisäänpääsy. Maksu. Mitä paikkaa? Talletus. Kinku. Kinju. Kinju. Graf. Tiedätkö kuinka vitun homo mä oon? Et yhtään. Se vitun nappi on täällä! Mulla on rekonat vissiin joku 2,5 tuntia. No vittu Mario meni enemmän, älä vittu. Tulee periaatteessa yhtään episodeja. Tässä niinku... Me... Tässä niinku... Hommasit pommit. Vittu! Hommasit pommit. Sitten menit koron paikkaa. Kuolit ihan saatanasta. Sait sit lapsivettä. Sitten sä tungitsit sit lastenvettä tän saatana vanhan paskan perseeseen. Itse sä mietin mennä itkettä, että lasta meni turpaa. Itse opit sen saatanan songin. Ja itse tapoit sen läski, joka oli näkymätön. Et sä oot täällä. Tästä tulee 2 jaksoa aina. Totta päätä ihan vitun siistin. Toi on niinku se kertoja ääni. Itse leikkaat sille, että mitä kaikkea tapahtuu. Oi vittu. Sille ihan vitun siistin. Et sä mitä? Tää on ihan saatanan homo. Siis... Ihan vitun epähomoseks. Tää on ihan vitun niin, homoseks. Vittu, eli ihan vitun hetero vai? Epähomoseks. Siis tässä joutuu niinku... Tää on oikeesti se niinku tuon Ocarinan Water Temple. Tässä vaan raiskataan ympäri tätä paikkaa. Water Templekin on loppuus aika yksinkertainen. Niin on tääkin, nyt kuten tajuu. Tässä pitää painaa nappi uudestaan, hakkaa nää vitun paskat. Painaa nappi uudestaan, hakkaa nää vitun paskat. Noni, sinne meni kiekko. Sitten ei oo enää, ja sit täällä vaan raiskaa. Sinne meni kiekko. Kiekko. Sinne meni. Kinku Craft. Tääks mun nyt taas mennä painaa se nappi. Me Kinku Craft server. Ei vittu! Voisin esitää tän serverin nopeen. Tää on tällään laavapaikka. Sitten täällä on tämmönen napi, joka on Globstone. Joo, ei kukaan katsota sitä vähän pidemmin. Mitä? Ei kukaan katsota pidemmin. Ei niin. Eihän vittu mistään kinkkukrafteista. Mikä se on? Vittu Homocraft server. Homocraft server. Näytit sen mulle vittu. Kinkkukraft. Voisin esitellä nopeen tän serveri. Sitten 5E. Sisäänpääsy maksu. Sitten oot, jos oot adminin kamu, niin pääset ilmaisiksi. Niinku mä ja Make. Tää koko peli on ihan homoseksi. Niinku. Mä haluu pelaa homo... Ei vittu hyvin. Ei mitä? Haluut pelaa homoseksi peli. Joo. Miks tällainen on pitänyt tehdä? Siis mä varmaan leikkaan tän silleen niinku paina nappii, raiskaan. Mä leikkaan vaan ne kohdat. Joo. Siis pitää taas mennä tuohon. Et leikkaa taustalla näitä vitun outoja juttuja. Joo. Kiinni kukla. Ei mä haluu kattoo sen videon. Miks? Miks vitu sä ajat sinne olemas? Miks? Tää vanhemmat osti teille Minecraftin, vittu! Elman paskaa! Miksi Minecraft keksittiin? No siis se on vaan niinku tuhannut kaiken. Nuts on ihan homo. Siis se on ihan täyttä paskaa tässä koko peli. Mietin nyt, voit aina olla saunan serveri, jos joku tulee päivitys. Ja siis vittu! Kaikki vittu jonnet pelaa! Et on silleen, ei vidu! Vidu oikeesti! Ei vidu, nyt lähetään pelaa niin. Voi Lespo. Voi vitun kuorapeikko. Nää niin kuorapeikko. Ei oo. Ei oo. Tää on ehkä homojen peli ikinä. Miks kukaan haluu kattoo? Sanokaa heti kommenteissa, jos haluatte, että mä lopetan tän paskan ja poistan tän mun YouTube kanavan. Mä teen sen. Joo. Katri pois. Mitähän nyt pitää tehdä? Mennä ylös. En pääs. Voi vittu! Mitä ne on jo respawnannut vitun paskat koko ajan? Ota, eiku, siis... Sä oot iskellut no vitun levyt helvettiin monta kertaa. Mikä voi hakkaa noi? Eiku, mitä?
Sä oot lönny noin levyt helvettiin kun 7 kertaa jo. Nyt mä oon lönny noin levyt helvettiin. Mä en muista mitä mun nyt pitää tehdä. Voi vitun puhelin. Miks vittu? Miks Alas. Aika liikkuu nyt eteenpäin? Tallennetaan. Katsotaan sitten tämän kuidesta. Se kuide klassas, eiku ei. Kuide kaatus. No hei muni. Stand on top. Mun munat on ihan hikiset. Haistetaan. Ihan jees. 4/5. No, ei pyst... Mun munat on ihan... Haisee hiki. Mä yritän kattoo kuide. Haista pitää. Kato nyt se vittu kuide. No ei mä pysty! Mun munat on ihan hikiset. Mä menen ottaen sauna helvettiä, mä menen sen kuitenkaan. Joo, mun täytyy löytää se. Niin mä vittuu nyt. Okay. Se on. Oota, nyt katsotaan. Se on jommas kummas noista. Siis no täs mä en nyt enää voi tehdä mitä. Ei vittu. Yläriikki.jpg. Se ei oo tuolla oikealla puolella. Se on joko ylhäällä tai vasemmalla. Se ei oo vasemmalla puolella, se on ylhäällä tai oikealla! Se on tässä. Mitä vie tänä? Se on vittu tää. Se on vittu tämä. Se on tämä! Yes! Vittu! Vitun neekerit, se on tämä. Jeesu. Ebin? Ebin, se on tää. Ebin! Joo! Ei ees osun. Niin. Siis, niinku randomilla vaan keksin ratkaisun tähän kaikkeen paskaan. Noni. Haistakaa, vittu mä tiesin, että tänne pitää. On ihan saatanan HC. Vittuttaako? Niin. Ette pääse enää nauraa mulle. Oi sipsi! Ah! Jatketaan ensi vuonna. No niin. Nyt mennään tänne. Joo. Ei huijattu tänne. Oi vittu! Vitun viimeinkin. Vittu legendaarista paskaa. Mitä? Alempi. Mitä neekeri, ai niin. Ei! Joo. Kui helvettä. Eli nyt pääsen. Vittu mä pääsen tonne neekeröimään. Oli aika tiukka pesä. Siinä on vittu tiukka pesä. Sanot se perse vai pesä? Vittu. Mä en enää ikinä tän jälkeen pelaa läpi. Tää on sitten viimeinen kerta. Siis mä pelaan tän pelin läpi. Joo. Nyt mulla on täällä. Mistä vitusta saa poskeen? No voi vittu sen saa tuot. Ei vittu et mene sinne! Vitun homo! Peteden! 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 Mä tallennan tähän, ettei enää ikinä tämmönen. Homoseksi. Ei kun on ihan homoseksi. Miks on toi okarana tossa ykköseen, kun sä et käytä sit olkaa temppelissä? En tiedä. Veli. Kupako? Mitä pittua mä täällä teen? Tallenna. Tuot saa poski. Tallenna. Homo. Kuoli. Tallensin just äsken. Tiput alas. Neikeri. Suora neikeri. Nyt ottaa... Sit. Voi vittu! Joo, duel! Tää on taas tää itsensä myyjä vittu kassille, joka pesä mies. Voi homo! No niin. Mulla on miksi mutelle, joo, huijasin. Se on sulle ihan hyvä, jos on sulle mun paskon juttu vaan. Ok, mutte. Noni, unsu vaan. Raiskaa. On.
tästä. Moi. Ai, se kävin kilpuun joo. Mela. Kävin nyt serverillä. On back. Terve vaan. Paistatko paskaa? En ehdi. En ehdi paistaa paskaa. Mitä vittua? Neekeri! Sitä pestä! Kyllä. Ammu sitä kuiks kope. Paista vittu! Munille. Vitu linten sinne! Munille! Munille. Joo. Minä sit näin? Sitten näin. Vittu jäpä. Joo. Siinä on oikee jäpä. Haista pittu! Tapu kukaan et muunille. Joo. Ime pesää, pittu. Haista. Ei se varmaan haluaisi. Nekrofiili. Ei se panee pikkupoike, jotka on kuollu. Homo pedonekrofiili. Joo. Pedu homo nekrofiili. Nyt, hei! Vitun virallista paskaa. Täältä saa boskeyn. Ruotsi pakko. Tehdään on boskeyn, tehdään on ruotsalainen boskeyn. Ruotsalainen boskeyn. Jolla on kerrotaan pesemään. No sit se jää. Mikä vois myös? Muna. Muna. Pillu. Muna. Ranna ylös. Okei tota. Ihmiset tota. Säästän teidän aikanne. Minä vaneskelen tässä. Tallennetaan. Siis mä en oikeesti jaksa kierretä taas koko pitun paikkaa uudestaan. Mennään vaan pois. Vittu! Mä tukenut perseensä. Moi. 5/5. Ei vittu! Sä oot on robokoira. Kyllä sä oot melkoinen Sonni. Sonni! Onks mun mutel? Ei oo. Tää on ehkä miehisen bossi, mutta ikinä tää on niin helppo. Joo, ei vittu ikinä pitäisi tallenneta. Kuolit. Piste moi. Moi vittu, mä oon neekeri! Taas mä sanoin sen. Anteeks, oikeesti. Koska mä tiedän, että tässä on jotain ihmisiä. Olet pesän mittainen mies. Mitä?! Olet munan mittainen mies. Ai jaa, vittu! Mikä hoose näet sä? Ihan vitun taktiin veto. Mä ammuin vahingossa samaan kun mä heitin. Heitä sula! Tuus on Sonni. Toinen perse pitää penetroida piikkipallona. Niin. Perse pitää räjähtää. Tää on ihan niinku joku vitun Galaxy 2 on. Siis ton perse on liian pieni, niin sitä täytyy repii auki. Kun sitten täytyy tehdä semmonen plastikkakirurgia. Aaaa! Se on ehkä oikeesti nerokkain bossi. Mitä musiikki? Se pitää ottaa vitun sitä magiaa. Ja super, mä lakot siellä perses tänään toisuun. Nyt siellä on se perses! Jaa! Ai! Tai siis tarkoittaa, et se ampu pelikseen. Saatana, mutta ei tee sulle mitään. Niin. Mitä vielä vaikeutuu? Loppuu ei päin. Sä tarvii sun hussi perseeseen, sä voit vaan lyödä sen. Jee, driftaus. Ai, mies, mä oon mies! Ville on mies! Ville on numero 31. Ville. Terve vaan! Ville on numero 31. Ihan vitun homoseksi. Ihan vitun homoseksi. Hyi vittu, mä penetroin sen. Kukka rupes laulamaakin. Hyi, nyt se on. Hyi helvetti. No persen räjähtä. Ville on numero 31. Ei kato, se räjähtää jo. Se perse alkaa jo aueta. Sanoin, että persen laukas jo. Oh! Voi helvetti! Tosta ei mennä mutta HP. No on kuitenkin mennyt HP. Ei kun niin, tuolla se noin pikki. Min logiikkaan toi menee tuohon piikkimuokkoon. Mitä sun itse painaa tän nappiin? Täytyy vaan pitää tarpeeksi pohjassa. Aaaa, kuole homo! Mä haluun pois tästä pelistä! Mä haluun lopettaa tän pelaamisen! Hei, mun loppuu taikavoima! Niin. Tää morjens. Mene nyt piikki muutu. Nyt vittu piikit tulille. Täällä on taas. Mene nyt. Yeah!
my place! Mä se heittelee pulttia. Let play play! Hei! Oi! Suomin perse. Tää se ei vittu homo seks kohtaus. Mitä se homo seks? Valmistaan viimeiseen perse penetraan ja raikkaan Oi vittu. Se olis ihan saatana kokenut vuoron, kun se kestää näin kauan raiskaa. Sitten kuitenkin sen persen tätä pommeen. Ei, vittu viimeinkin. Se oli siin, 5-5. Se kuoli. Vittu, se vaikka jäi tonne. Sinne meni. Sä et saa sitä remainsia enää tuolta mitenkään. Onks nyt kivaa? Mitä vittu toi tekee tos? Mun sydän! Sinne meni. Vitun hieno. Haista vittu, äläkä tuu enää ikinä takas. Gootin remainit. Gootin remainsit. Tää on vitun oudon värin. Ja tässä jotku... Tässä ei ole... Olisi jotku grafiikkavirhe tässä emulaattorissa. Jää tämä spiritti vapaana. Eikö vittu? Nyt vähän tuntet eskällä, kun mä näin Jussiin, mä palaan ton mairas äsken. Sitä mulla on se lainas se, mä en oo aloittanut sit, enkä todella kalva. Joo. Toi on varmaan tehty sen samalla tavalla, kun me tehtiin Mare Kuusala, sit me niinku puhuttiin hidastettu, ja sit se on tolleen. Ootsä juonut tästä jo? Eh. Voi vittu. Vitu. Jaa. Niin sitten toi tolleen hidastettu, me nopeuttais toi. Jaa, heitto merkki on. Jaa. Jaa. Aaaa! Ne on guardiansseja. Joo, juonellista paskaa, eli nää on juonellisia Protective Godsei, jotka yrittää suojella tätä maailmaa putoivalta kuulta. Mitä? Kuu! Kuu, ukko on ollut. Siksi ei laiskata. Aha. Tee nekrofiili. Oi, kaho. Mitä vittu nää nyt tekee? Hei jäbät, mitä te nyt teette? Hei, hei vaan. Mikä pössis? Äijä salees luibaa! Mitä vittuu tää paikka sulaa? Nää kaikki vaan sulaa sen. Mitä? Vittuu! Ei jäbä, ei sun voi olla enää kylmä, kun ei oo lunta. Homo. Nyt tää on tälleen, hei pitämäs oikees luibaan. On masseis. Oi. Nyt on silleen, ei mennyt viskautta vintse. Silleen, ei mennyt. Nyt oltiin aika homoseks. Toiset, ei. Oi! Äi! Se tuli silleen niinku... Emmin. Jäik päin. Oi. Ja vittu on sammakkoa. Joo, sammakko taistuu edes. Tiettekö te mitä? Hyi vittu mä en enää ikinä jatkaa tätä peliä. Tää jakso loppuu nyt tähän. Haistakaa vittu! Me ei nähdä enää ikinä. Moi.